Väärä ovi. Päivää. Tänään mennään tallille. Tonne Hollolaan. Se on aika itsestäänselvyys tässä kohtaa. Mitä me tänään tehdään? Sinne tulee Niklaksen mekaanikot ja ne tulee tuolta Pohjanmaalta. Mikäs se on se paikan nimi? Pedersöder. Pedersöder? Meneekö se oikein? Pedersöder. Täällä on Olso Venska. Tutustutaan vähän Niklaksen mekaanikkoihin ja Niklaksen mekaanikot tutustuu vähän Findriftin toimintaan ja ne katsotaan sitten miten, minkälaisia ajatuksia niillä tulee tästä touhusta ja sitten loppuukin historiaa. Arvoisat matkustajat, saavumme Lahteen. Sää Lahdessa on noin plus 4 astetta ja lonkeron harmaa ilmasta. Meidän pitäisi varmaan käydä kaupassa vihkuma vielä. Varmaan kaljaa pitäisi käydä ostaa vähän. Oversteering ja sitten siihen Silviaa kanssa. Mitä? En minä tiedä mitä siihen menee. No mut nuo riittää. Kyllä melkein täynnä. Tää oli vaan joku. Mulla oli täällä muistilista, mutta mä en löydä sitä muistilista, missä se on. En mä kyllä löydä täältä nyt yhtään mitään. Mulla oli muistijat, mutta ei oo. Hei, tää on sitä. Tää on kyllä ihan eri väristä kuin viime vuonna. Niin, se vaan markkinatalous. Tätä me tarvittaisiin. Eiku se on tää. Ja tuo sama väristä. Yksi tällainen. Mistä? Täällä no. Osta sitten. Mietitään sitä moottorin sitä semmoisen juttu, mihin voi laittaa männät ja sitten laittaa sinne tota. Jotkut kaksi asiaa meillä oli. Meillä oli tämmöiset ja tämmöiset. Eiköhän siinä ollut kaikki. Onko tää vähän niinku isoille kaloille? No hyvä, että no mehän saadaan ne isot. Mut eiks näin pitäis nyt mato? Mato jo tota noin niin. Näin. Mitä me tehdään pilkillä ilman matoja? Se on sama, että mitä me tehdään kilpa-autoilla ilman... Jokainen voi jatkaa siihen oman meeminsä. Oi! Oi, mikä vankale! Ai että! Oi, toi timanttia! Tää oli ehkä paras ostos tälle vuoteen. Onneksi vuosi on vasta alussa, mutta... Pohjanmaan vahvistukset tulee sieltä. Tulee enempää kaljaa. Niinku pikkuhiljaa rupee hahmottua, miksi mun nimi on Koistinen. Siinä on kans ihmeissä, kun pärähetään kaikki paikat. Mitä täällä tapahtuu? Sun aikatauluissa nyt ollaan vielä ihan hyvin ajoissa. No ei se sun aikataulu yhtään se parempi. No mut on se aina 2 päivää jäljessä. Ihan tällainen pikku vinkki, että niinku, jos vanhat merkit pitää paikkaansa, niin me teipataan toi Niklaks, tai me teipataan vaan. CC-design teippaa tämän auton niin päivää ennen asiassa. No viimeksi oli kumminkin 7 tuntia aikaa ja sulla jäi vielä viimeksi oli itseasiassa näyttelyssä. Ei ollut viimeksi, sitä viimeksi. Oli. Ei kun niin olikin, niin. Joo. Paljon sulla on käteistä? Lyö tuohon pöydällä ne käteiset, lähetetään maksimille kuva. Puoleen tuntia jos on tota... Siis mä ostin pilkin tänään, niin eikö se ole aika iso juttu? On. Koska meillä on visio.
Et me oletettiin tää vähän niinku väärinpäin. Kun autokilpailussa koittaa pilkin, me tajuttiin se, että me olisi pitänyt nostaa se pilkki niinku etukäteen. Niin olisi voitettu se auto. Mut nyt me ostettiin tänään pilkki ja ajateltiin, että voitetaan sillä auto. Mulla olisi ollut kaija. Ihan uusi koskematon. Eihän meillä ole kairaa. Me voidaan lainata tässä kairaa. Mä voin kyllä lainaa. Ihan uusi. Onko? On, haluatko? Nyt ollaan jännä äärelle. Kaira löytyy. Tästä se saadaan ihan niinku teemajakso. Kävely ja kirjoittaminen ei vaan onnistu. Mä alan kasaamaan moottori. Eli laakerit, sarja tuli ja kaikki osat on moottori, niin nyt kasataan. Mäkin kasaan tää. Meillä tuli osatoimitus. Katsotaan mitä osatoimittaja. Joo. Kyllä. Meillä löytyykin kaikki osat, mitä me ollaan tilattu. Että tota. Ja tässä on hyvä näissä osissa, että näissä on ohjeet. Eli näitä ei tarvitse tota, niin arpoa. Että nämä on yhtä hyviä ohjeita kuin nämä Ikean. Ikean tota noin niin huonekalu. Pikku lapsikin osaa kasata. Sen takia mä oon täällä. Mullakin on oma rooli tässä firmassa. Eli tää pitää laittaa näin. Joo. Ja sit katos. Tää laittaa tähän. Joo. Nyt se on valmis. Elikkä nyt meillä on tää skeittävä smurfi. Ja me ollaan tämän päivän rakentellut tässä jo pikkuhiljaa saatu valmiiksi, että tota noin niin. Oho. Mitä nää tapahtuu? Niklas tota noin niin kasaa moottoria ja me ollaan saatu kaikki työkalut ja pelit ja pensselit tänne valmiiksi jo. Joo, tää on kommit från Österbotten med Nikos bilen. Fruktansvärt skit firmabil. Vi fick stå hela vägen i 320 kilometer. Me saatiin tota noin, niin tänne, nyt kun meillä on kansainvälinen tiimi, niin, tota noin, niin meidän on... Miten te nauratte? Niin tota, me ajateltiin, että et, tota, kun mä en osaa tota eri maan kieltä, niin me hommattiin tähän eri maan kielen puhuja ja tota, hän tulkkaa sitten nämä meidän speakit sitten teille katsojille, niin myös sitten eri maan kieleksi. Joo, oliko se ruotsi, mikä sä puhut? Joo, vi som är det här Inlands, vad heter det, befolkningen, så att det här finska har kommit bak ett svenska, så det är ju Neko som är invandrare och jag är stamkund. Ja. Findrift on tänä vuonna 10-vuotias. Eli juhlitaanko me tänään Findriftin 10-vuotis synttäreitä? No. Idag firar vi för att Neko har fått första revahordstrua i Reve. Se on parempi, että mä ymmärrän, niin sitten ei tule niin paha mieli. Niinpä. Kuva, jolla on tämmönen makea.
sinne tänne päin vittuun. Nyt on hyvä. Ensimmäinen teippauspureissi, mitä mä oon ikinä tehnyt, että voitte sitä verrastaa siihen. Tule!